Moikka. Joo, mä ajattelin tehdä tässä avannon, mutta en mä kyllä jaksa. Alkaa ikäkin jo painaa, niin mä ajattelin, että mitä sitä itse turhaa tehdä uhkia, kun voi pistää joku toisen tekemään työt. Siinä on. No niin, avas siitä hommiin nytte. Vauva, kato tästä vierestä. Oi. No niin, vauhtii vauhtii. Oishan mulla tässä tää omakin kirves, mutta en mä kyllä jaksa. On jo niin vanha, että eihän sitä tässä iässä enää jaksa uhkia. Antaa nuorempien uhkia. Mä voin katsoa tästä vierestä, kun toiset tekee töitä. Se on mukavaa hommaa. No jos mä nyt vähän... Hei, pitäis kuule nytte vähän tuota suuta pienemmällä. Oi, kyllä toi riittää, en mä jaksa enempää. No niin, vauhtii siihen työhön. Hommaan! Onpas hämmästyttävä samanlainen kirves kuin tuolla toisella jätkällä. Ai ai ai. Otaksä? Tuolta vähän. Se pitää olla tasaisesti joka kohdasta. Se ei saa mennä läpi liian aikaisin. Joo. Vähän voisit nopeammin tehdä itse asiassa. Aurinko saattaa katoa, alkaa jo. Se pitää auringon valossa tehdä. Ei sulla ole kato koko päivää siinä aikaa. Voisihan mä tietysti jeesaa, mutta en mä oikein kyllä nyt jaksais. Katoin tossa tube-videota, niin se on niin raas, mä en jaksa enää tehdä mitään. Niin paljon kattonut sellaista erästä paasaajaa, niin alkaa oikein niinku rasittaa. Mä en jaksa enää tehdä mitään muuta kuin katsoa niitä paasausvideoita. No niin, hoppi. Eihän tästä tuu mitään, kun... Tästä itse alkaa tekemään. Perkele. Kestää. Ei. En mä jaksa. Lukee kato, nuorena kun käy koulun kunnolla, niin ei tarvi tehdä tollasta hommaa. Vai mitä? Joo, ota ihan iisisti vaan, ei tässä mitään. Mä oon anteeksi, nyt se suu kiinni.